Vain 10 minuutin junamatkan päässä Lahden keskustasta sijaitseva Nastola on oivallinen asuinalue luonnonrauhasta ja pikkukylän tunnelmasta nauttiville. Salpausselän harjut ovat Nastolan ydinmaisemaa, ja koko Nastola on itse asiassa rakentunut harjun laelle. Harjujen lisäksi Nastolan luontomaisemaa värittävät ihastuttavat järvet Iso ja Pikku Kukkanen. Nastola on tunnettu komeista kartanoistaan, joita löytyy lähialueelta useampia. Vanhan kartanon puistosta löytyy mukava leikkipuisto lapsille, ja Koiskalan kartanomiljöissä puolestaan pääsee aistimaan luomumaatilan tunnelmaa. Nastolassa kaikki on pyörämatkan päässä. Esimerkiksi kouluihin ja päiväkoteihin polkaisee hetkessä lähes miltä puolelta Nastolaa tahansa. Lähellä sijaitsevat myös ruokakaupat, uimaranta ja koirapuisto. Nastolan yksi tunnetuimmista maamerkeistä on liikuntakeskus Pajulahti, jossa pääsee harrastamaan ja lomailemaan koko perheen voimin. Seikkailupuistossa, fatbike-poluilla tai suplaudoilla temppuilevat mielellään niin isot kuin pienetkin sporttailijat.